Tervehdys kaikille ihmisille. Mä olen tehnyt tosi monesta ihmisestä semmoista videoista vadoustia tässä vuosien varrella. Ja mä ajattelin, että tänään me voitais vähän muistella näitä eeppisimpiä tilanteita. Ja katsotaan vähän, että missä nämä ihmiset on tänä päivänä. Mennään kuitenkin pidemmittä puheitta vaan suoraan asiaan, eli aloitetaan Pinkku-Pinsku-keissillä. Eli kuten jotkut tosi pitkään mun kanavaa katsoneet saattaa muistaa, mä tein aikanaan mun kakkoskanavalle semmosen videon kuin Pinkku-Pinskun ensimmäinen seksikerta. Ja se oli siis semmonen lyhyt sinä tuubapaskamainen niin kuin sanamiksausvideo. Se löytynee YouTubesta vieläkin, jos sä haluat sen nähdä etsimällä sen sieltä. Voittaja sai vetää toisiin takamuksille. Tuuko osui siihen nysän kanssa. No en tiedä siis, miten siinä kävi niin, mutta sehän päätyi sitten Suomessa YouTubessa trendaavien ykköseksi, että mä vaan tein tommosen shitpostin 4 aamuyöllä, mä menin nukkumaan ja aamulla kun mä heräsin, niin siinä oli aika helvetisti näyttökertoja ja se oli trendaavissa numero 1. Niin kuin mun mielestä se oli niin huono juttu, että mä en edes niin kuin upannut sitä mun pääkanavalle. Mä vaan pistin sen mun kakkoskanavalle silleen, että joo, nyt mä voin jakaa ton muutamalle mun kaverille ja niille tosi faneille, jotka haluaa nähdä kaiken, mitä mä teen. Et joo, en yhtään voinut kuvitella, että se saa niin monta näyttökertaa. No, Pinihan tosiaan sitten copyright-claimas sen videon. Ja kuten saatatte tietää, tommosia sanamiksauksia teemassa saa tehdä, koska se niinku muuttaa sitä teosta. Et sä saat esimerkiksi käyttää niinku klippejä elokuvasta elokuvaesittelyssä, koska sit se ei oo enää se elokuva, vaan se on elokuvaesittely. Niin sitten täsmälleen samalla tavalla tossa videossa ei se ollut enää video siitä, kuinka Pinkku-Pinskun kynsi irtos ja sitä sattui tosi paljon, vaan se oli paska meemi. Se oli tosi tosi paska juttu oikeesti. Pinjahan sitten esimerkiksi uhkaili mua Snapissa isommalla jutulla, että se tyyliin haastaisi mut oikeuteen tai jotain. Ja mä tein tosiaan aiheesta videon, että se on tän kanavan katsotuin video. Siinä on melkein 1 000 000 näyttökertaa. Et niinku mun mielestä olisi ihan jees, että ensimmäinen video, missä mä olen, joka saa 1 000 000 näyttökertaa, tyyliin Unirytmi Gang tai joku Slim Mill diss track, mikä oli niinku oikeesti hyvä. Mut musta tuntuu, että se on toi Pinkku-Pinsku video, että no ainakin se on mun kanavalla, niin sit mun kanavalla olisi 1 video, missä lukee 1 000 000. Se olisi mun mielestä aika siistii. Mut täytyy kyllä sanoa, että mä oon osannut tosi hyvin argumentoida noin nuorena. Et siinä niinku oikeesti kattoo sitä videota, että onks oikeesti tos Jusu 15V niinku servaamassa jonkun verbaalisesti tolla tasolla. Mut joo, olihan toi niinku tosi turha juttu, sit niinku oikeesti sinänsä. Et ainoa mikä siinä harmitti oli se copyright claimi, et sit just siitä lähtee oikeuksia, että esim. Ei voi livestriimaa silloin 3 kuukauteen, nykyään se on vähän vähemmän. Mut toisaalta se oli vaan mun kakkoskanavalla ja se olisi vanhentunut 3 kuukaudessa. Mut sitten toisaalta taas olihan se tosi eeppistä, kun niinku se video sai niin monta näyttökertaa. Et mulla ei ollut läheskään niin paljon tilaajia, eikä ollut läheskään niinku niin montaa semmoista videota, millä olisi paljon näyttökertoja, että mulla ei tyyliin ollut ennen sitä mikään video räjähtänyt tolleen. Kyllä mä olisin halunnut pitää sen semmosena sulkana mun hatussa, sen videon. Mut toisaalta mä sitten onneksi voitin sen copyright claimin lopulta, ja mä sain sen videon sille kanavalle, ja no, sitä kanavaa nyt ei enää oo sattuneista syistä, mutta niin. Että ei mulla sinänsä oo mitään niinku vihaa Piniaa kohtaan enää, ei mä oo niinku kiinnosta ollenkaan, eikä oikeastaan ketään muutakaan kohtaan, josta mä puhun tällä videolla. Että hän on varmasti oppinut, että ei kannata enää ottaa vaan kaikkia ikäviä videoita itsestään YouTubesta alas, koska niistä tulee vaan 1 000 000 reuppia, ja siitä voi tulla paskaa niskaan. Et niinhän sitä sanotaan, että mikään ei poistu ikinä internetistä. Kannatti lataa se suolihuuhteluvideo, missä ne paskat menee siellä putkessa. Tänä kerran suolihuuhtelussa. Toi on kyllä ihan kusetusta oikeesti. Ne kaikista niinku parhaat jutut on aina kadonnut internetistä ikuisiksi ajoiksi. Monta asiaa on ollut, mitkä mä oon halunnut löytää, jotain videoita YouTubesta teemässä, ja sitten niitä ei oo enää. Ne on kadonnut ikuisiksi ajoiksi poissa. No missä Pinja on tänään? Hän näyttää vieläkin suoltavan samanlaista vlogikontenttia sen kanavalle, ja se näyttää toimivan. Että ei kai siinä, mun ei varmaan tarvi sanoa tästä keissistä yhtään enempää, että paramps, mennään seuraavaan. No seuraavana vuorossa on Susiklaani. Ja mä niinku toivoisin, että käytte hakemassa vettä jo etukäteen, koska tää on tosi suolainen keissi, saattaa tulla jano. Obviously the environment down here is all salt. The ceiling salt, the floor salt, the walls are salt, and to an extent the air is salt. Eli siis kaikki alkoi näinkin tyhmästi. Aikanaan
oli tämmönen striimaaja kuin Susiklaani. Ja se oli tosi kovassa nousussa silloin, kun Fortnite oli tosi kovassa nousussa ja se striimasi tosiaan Fortnitea. Ja hänellä oli sitten livestriimeissä semmonen juttu kuin Susigang. Eli hän siis kutsui sen seuraajia Susigangiksi. Ja te saatatte tietää, että oli semmonen suomalainen tubettaja kuin Scope. Ja se piti myös livestriimejä ja silloin oli niissä livestriimeissä juttu nimeltä Scope Gang. No ei tässä siis vielä mitään, että olihan mullakin Unirytmi-gang ja Lil Pumpilla oli Gucci-gang tähän aikaan, että ei tosta voi vielä sanoa mitään, että ei se ole mitään kopiointia. Mutta mulle tuli siis useat tuhannet ihmiset sanomaan Snapchatissa, että joo, että Scope oli ollut täällä Susiklaanin striimissä ja se oli tullut kysymään, että miksi sä kopioit mun Scope-gangia ja se oli saanut heti bännit sieltä. Ja siitä oli siis ihan niinku kuviakin, että siellä on ollut Scope ja ne. No lopultahan oli siis oikeasti selvinnyt, että se oli vaan joku randomi, jolla oli Scopen nimi ja profiilikuva, eikä oikea Scope. Mutta mä kuitenkin postasin asiasta MyStoryin, koska mun mielestä se oli aika huvittavaa silleen, että tommosesta jostain suututaan, että ei toi nyt oikeesti ole edes mitään kopiointia, jos olisi voinut sanoa vaan, että oh, genost, ja jatkaa elämäänsä. No, totta kai. Jos ihmiset huomaa, että sulla menee jokin asia tunteisiin, ne tulee sitten spämmimään sitä chattiin, koska niin Jonne toimii. Että onhan se nyt hauskaa trollata jotain, jos te tiedätte jonkun asian, mikä sillä menee selvästi ihon alle. No, Scope sitten vähän myöhemmin soitteli tai no varmaan oikeasti pisti vaan viestiä, että joo, sä oot hei ollut väärässä, että ei mua bännätty tuolta chatista, että se en ollut oikeasti minä, se oli joku muu. Ja mä sitten pyysin mun MyStoryssa asiasta anteeksi ja niin kuin korjasin sen jutun. Että oli oikeasti niin kuin niitä hetkiä mun uralla, kun mä tajusin, että kaikki asiat, niin kuin ihan pienetkin, mitä sanoo jossain Snapin MyStoryssa, niin pitää ihan 100% varmistaa ihan oikeiksi. Tai sitten vaan niin kuin suoraan sanoa, että joo, hei, mä en ole tästä asiasta varma. Että siitä saattaa tulla sitten myöhemmin paskaa niskaan kautta ongelmia. Ja te voisitte olettaa, että koko juttu oli tässä. Ihan tommonen turha juttu, että joku Scope männätty chatista, sitten meitsi on vaan heittänyt siitä läpällä MyStoryin, olin ollut väärässä, pyysin anteeksi, ja joo, Jusu jatkaa elämäänsä, Susiklaani jatkaa elämäänsä, mutta ei. Juttu ei todellakaan pääty vielä tähän. Meinaan siinä livestreamissa senkin jälkeen, kun mä olin pyytänyt anteeksi, niin Susiklaani jatko siis monta tuntia, yli 3 tuntia putkeen sen anteeksi pyynnön jälkeenkin vaan musta paskan puhumista. Ja se vaan niin kuin koko ajan keksi uusia juttuja. Se vaan niin kuin valehteli koko ajan. Tää tietysti sai niin kuin mun huomion kiinnittymään tähän äijään. Ja sitten kun mä vähän niin kuin katsoin sitä sen striimiä tarkemmin, mä huomasin, että sillä oli joku 800 kattojaa, mutta siinä chatissa oli kuitenkin huomattavasti vähemmän ihmisiä. Että joo, osa niistä saattaa olla vaan niin kuin ei kirjautunut YouTubeen ja katsoi sitä livestriimiä niin kuin kirjoittamatta chattiin. Mutta se, että 800 ihmisen livestriimissä on paikalla vaan niin kuin joku 80 ihmistä tai jotain, niin se ei oikein käy järkeen. Koska livestreamien idea kuitenkin on se, että sinne pääsee chattailemaan sille striimaajalle. Niin yleensä suurin osa ihmisistä ainakin vähän kirjoittaa jossain vaiheessa chattiin, tai on edes niin kuin kirjautunut YouTubeen sisään, niin kuin ihan vähintään. Eli todennäköisesti tää ja vie bottas itselleen katsojia. Koska sitten saa enemmän katsojia, koska niin algoritmit toimii. Sitten tää äijä oikeesti siis otti ihan jäätävää hiittiä, se puhui itsensä siis koko ajan pussiin livestriimeissä, et no mä näytän tässä muutaman esimerkin teille. Mitäs? No niin, ensinnäkin en pyytänyt ketään dislikettää sun striimejä, eikä mulla mitään sua vastaa. Mun katsoja striimissä sanoi, että haukutte mua ja mun kontenttia sun striimissä. Ei kyllä, nyt mä otan, ei oo kyllä mitään tommosta tullu. Et ei me olla puhuttu susta ollenkaan meidän striimeissä, et ihme tyyppisen mä otan. En tiedä, mikä hänen ongelma sitten on, mutta ilmeisesti pahasti mennyt pieleen jossain, kun on tullut tommonen kusipäähenkilöstä. Mut en oo ketään niinku lähtenyt haukkumaan. Sanoit mua ei bännätty ja sen jälkeen sanoit, että on bännätty. Mä en nyt oikein tiedä, mikä tässä on homma nimi. Okei, katotaan. Menkää nyt striimiin, mä kirjoitan sinne. Mä en oo kirjoitellu 20 viestiä sinne. Silloin saatana 200 kattoja ja silloin 83 000 tilaajaa. Vittu mikä paska, surkimus. Ei ole bännätty mautonta. Tän missä tämmöstä löydätte. Mutta joo, siis ei kyllä kiinnostais enää mikään mautonkaan, niin ihan hyvä varmaan, että bännättiin. Vittu mauton on ihan pelleäjä, ei vittu mikä luuseri. Mitä sä haukut mua täällä? Ei olla ketään haukuttu eikä vannattu.
Tunnilla joka päivä striimi päällä, gängin kuussa ja se puodi päällä. Et joo, noihan on tosiaan semmoselta videolta nimeltä Susiklaani valehtelee yksmin putkeen. Ja tosiaan tää Susiklaani-video, Pinkku-Pinsku-video ja sit toi seuraava video, mistä me puhutaan, nää kaikki löytyy YouTubesta, jos te haluatte katsoa tän koko tarinan silleen, miten se on kerrattu silloin, kun nää jutut tapahtui. Ja mä en niin kuin oikeesti osaa edes sanoa, että kumpi tässä tilanteessa oli lapsellisempi. Jusu 16V vai Susiklaani 20 jotain V-äijä. Toisaalta mä kyllä yritin itse niin kuin korjata tilanteen heti, kun mä huomasin, että mä oon väärässä, mutta Susiklaani vaan jatko valehtelemista. Ja se niin kuin vaan niin kuin oikeasti keksi juttuja, että se esim. Sanoi, että mä oon haukkunut sitä läskiksi, vaikka mä en ikinä sanonut sitä läskiksi. Tyyppi vetää jossain snapissa jotain paskaa, meitä siis haukkuu läskiksi, pyytää raidailla ja tolleen, niin... Tosiaan ne snapithän näkyy sen 24 tuntia siellä My Storissa. Ensinnäkin en missään vaiheessa sanonut sua läskiksi, etkä sä näytä läskiltä, ainakaan mun mielestä. Ja toisekseen mä en missään vaiheessa pyytänyt ketään raidaan sua. Et niinku tommosia juttuja, mitkä oli tosi helppo todistaa vääräksi, se silti valehteli niistä. Lisäksi täällä Susiklaanilla oli tosi kringet niinku deskriptionit ja merchit, että päällimmäisenä tulee mieleen sudet liikkuu laumas, et saa olla rauhassa, ja sitten noi susistringit. Et rehellisesti tää oli kyllä vähän turha keissi, et koko juttu ei olisi edes niinku tapahtunut, jos mä olisin tutkinut mun asiat kunnolla. Et ainoat asiat, mihin tää äijä alun perin syyllistyi, oli ehkä viev-bottaus, sitten suolasuus ja kringe. Mut sitten toisaalta taas, tän äijän reaktio tähän koko keissiin oli tosi huvittava, että niinku piti oikeesti tuntikausia puhua paskaa meikäläisestä ja niinku keksiä valheita sen takia, että joku 16-vuotias oli sen My Storissa sanonut, että sä olit bännännyt jonkun sen chatista. Mitä sä et niinku ollut edes tehnyt. Ja niinku, mikä oli kuitenkin uskottavaa, koska se äijä niinku bännäs tosi herkästi väkeä sen chatista, jotka vähänkään kritisoi sitä. Mutta tää tarina ei lopu myöskään ihan vielä tähän. Meinaan siinä vaiheessa, kun tosta videosta oli kulunut vuosi, ehkä useampia, mä en oikein muista tarkalleen, niin oltiin semmosessa erässä yhteistyöjutussa muutaman muun tubettajan kanssa, jotka oli mukana tässä Susiklaani keississä. No Susiklaani oli sitten käynyt kantelemassa tälle meidän yhteistyökumppanille, että joo, että me ollaan niin kuin vuosia kiusattu heitä putkeen. Vaikka niin kuin tässä vaiheessa me oltiin jo unohdettu toi koko juttu. Ajat sitten, mä tein siitä 2 videota ja sen jälkeen en puhunut koko äijästä enää ollenkaan. Onneksi tätä kyseistä niin kuin yhteistyökumppania ei kiinnostanut, että noi äijät selvästi oli niin kuin vuosia myöhemminkin vielä suolasia meille ja yritti saada meiltä yhteistyöt pois. Mutta sitten kun tää asia on selvitetty, mitä Susiklaanille kuuluu tänä päivänä? No, kanavan nimi on vaihtunut Alfasudeksi ja kontentti on pysynyt aika pitkälti samana kuin ennen. Striimejä näyttäisi vielä tulevan jonkun verran, ja sit siellä on kanssa kanavalla pelivideoita. Mutta valitettavasti näyttökerrat on aika paljon kuihtunut sen parhaista päivistä. Meidän kanavalla, millä on 14 000 tilaajaa, niin se ei ole saanut viimeiseen vuoteen yli 250 näyttökertaa yhdellekään videolle. Ja te sanotte vittu, että mun kanava on kuollut. Että joo, tää on ehkä niin kuin mun noista draamoista se, mitä mä silleen niin kuin eniten kadun, että se oli niin kuin lähtökohtaisesti mun vika, mun olisi pitänyt tarkistaa asiat paremmin. Mutta sitten toisaalta, kun toi asia oli jo tapahtunut, niin tää Kusiklaanin pääjehu kyllä oikeesti keksi tosi hyviä syitä mulle tehdä videoaiheesta. Et olihan se tosi läppä, kun toi ei niin kuin suolaantui niin kovasti, ja jos se olisi vaan niin kuin antanut sen My Story-postauksen olla sen jälkeen, kun mä niin kuin pyysin anteeksi, niin koko videota ei olisi tapahtunut, ja asia olisi unohtunut tosi nopeasti. No, sitten viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, otetaan käsittelyyn Juha Luuri. Tämähän on niin uusi keissi, että todennäköisesti muistatte tämän vielä. Ja jos ette muista, niin kyseessähän oli vaan tämmönen äijä, joka piti sen pannuhuoneessa livestriimejä, kun se tuntikausia, joka päivä, kritisoi Niilon livestriimejä, että se katso sitä videota vähän eteenpäin, pausetti, puhu siitä jotain paskaa, oot niin väsykkä, oot niin huono, mikset teet tätä näin, mikset teet tota noin. Sitten se katsoi sitä taas pari sekuntia, ja sitten samat jutut uudestaan, että sai jostain 10 minuutin Niilo-videosta yli tunnin kontenttia irti ihan helposti. Jumalauta, mikä saatana paskavätys. Se saatana jätkä toi ei tiedä, mitä se on. Nyt meni vähän liian pitkälle. Sori, mä en ole lukenut yhtään teidän kommentteja.
Ja noi livestreamit saattoi tosiaan kestää tosi monta tuntia putkeen, et jos mä oikein muistan, niin välillä kesti joku 8 tuntia putkeen. Mutta tosiaan, jos teitä silleen syvällisemmin kiinnostaa, mitä se sanoi hieneen, niin voitte käydä katsomassa noin mun Juha Luuri-videot. Niistä selviää vähän tarkemmin noi asiat, mutta toi oli kuitenkin sen pääsyy, miksi mä tein tästä äijästä alun perin videon. No, muita merkittäviä asioita, mitä tapahtui, oli esimerkiksi se, että yhdessä vaiheessa Niilo22 lopetti kokonaan videoiden lataamisen ton luurihupakan takia. Ja sehän nyt tietenkään ei ole sallittavaa, koska Niilo on kansallisaare. Ja tosi hyvä tubettaja. Sitten Luuri yhdessä vaiheessa teki kanssa videon, missä se sanoi, että mun pitää poistaa kaikki videot, mitä mä oon tehnyt hänestä, ja sitten ylilaudan pitää poistaa kaikki langat, mitä hänestä on tehty, niin hän lopettaa sitten Niilo livestreamien tekemisen. No periaatteessahan mä olisin voinut poistaa sen mun videon, mutta sitten ei ylilaudalta tuu poistumaan kaikki luurilangat, niin silloin se mun videon poistaminen olisi ollut ihan turhaa. Joten mä nyt päätin jättää sen YouTubeen. Kuitenkin Luuri sitten poisti kaikki sen livestreamit tai ainakin piilotti ne, ja sit se piti vähän matalaa profiilia jonkun aikaa, kunnes se sitten palasi jatkamaan samaa paskaa, kun savu oli vähän hälvennyt. No Luuri-saagan loppu jäi mulle sitten vähän semmoiseksi mysteeriksi. Luuri meinaa vaan eräs päivä poisti kaikki Niilo22 livestreamit, ja se ei suostunut missään sen livestreamissa niin kuin kommentoimaan asiaa, että miksi ihmeessä se poisti ne. Koska kyseessä oli kuitenkin niin jääräpäinen äijä, joka ei olisi millään halunnut lopettaa, niin mikä oli hänelle tarpeeksi painava syy lopettaa? Mulla on tässä muutama teoria. Mun ensimmäinen teoria on se, että Juha Luurin lapsia saatettiin esimerkiksi kiusata koulussa, tai sitten Luurin perhettä häirittiin niin kuin julkisilla paikoilla, että ihmiset tuli, että miksi kiusaat Niiloa pieneen jossain kauppakeskuksissa. Ja sitten esimerkiksi Luurin vaimo on sitten valittanut asiasta ja käskenyt lopettaa tämmöisen pannuhuoneessa paasaamisen. Tai kenties Niilo22 tai joku Niilo22 puolesta on tehnyt aiheesta rikosilmoituksen, koska toihan oikeasti menisi jo kunnianloukkauksesta, kun se ei ole pelkkää semmoista niin kuin kritiikkiä, se ei ole videoita, missä se kritisoi Niiloa, vaan se on suorastaan haukkumista tuntikausia putkeen joka päivä. Ja te voitte kuvitella, että kuinka pahalta toi tilanne näyttää niin kuin ulkopuolisen poliisin silmästä, kun ne kattoo, kun tommonen äijä kritisoi Niiloa, joka ei edes niin kuin pysty verbaalisesti puolustamaan itteensä. Tai ehkä Luuri on saanut striken sen niihin livestriimeihin YouTubessa kiusaamisesta. Sillä esimerkiksi kyllähän Leafikin bännättiin sitten sen takia, että se oli tehnyt Pokemonesta liian monta videota putkeen. Kuitenkin Luurin Niilo22 livejen tekemisen lopettaminen jää meille varmasti ikuiseksi mysteeriksi. Mutta mitä Luurille kuuluu tänä päivänä? No, kanavanhan nimi on vaihtunut kämpäksi, ja hän sitten jatkoi tuotteiden esittelyvideoiden tekemistä. Tästä kuitenkin loppui into noin 9 kuukautta sitten, jolloin Luuri vaan lopetti YouTube-videoiden lataamisen. Tää oli semmonen keissi, mitä mä en silleen niinku todellakaan kadu, koska mun mielestä se Luuri-video oli tosi niinku aiheellinen ja tarvittava. Mutta sitä mä ehkä kadun, että mä tein niin monta videota aiheesta, että joo, se oli vähän niinku semmonen vastaläppä siihen, että Luuri grindas niitä Niilo-livejä niin paljon. Mutta oikeesti, kyllähän ne niinku tuotti kanssa rahaa ja ihmiset tykkäs kattoo niitä, mutta ois ehkä pitänyt olla niinku se kypsempi ihminen tässä aiheessa ja olla lypsämättä aihetta niin paljon. Toisaalta mähän lypsän tätä aihetta tälläkin hetkellä, et ei kai siinä. Mut joo, tosiaan tää oli tämmönen video ihmisistä, joista mä olen tehnyt aikaisemmin videoita. Jos te haluatte näitä lisää, niin tykätkää videosta ja tilatkaa se kanava. Koska oikeesti mä oon tehnyt 11 vuotta videoita, antakaa mulle play-buttoni. Niin kun oikeesti, 11 vuotta on tehnyt videoita, antakaa mulle play-buttoni. Äijät, antakaa mulle se play-buttoni, hei. Joo, ei mulla muuta. Hei hei.